näytetään perkelee kolle, on se veenne raha, perkelee. Power on, full power. Yes, my coffee machine is full power. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista vittu! Painu helvettiin. Vitu mulkku. Lähteekö miehen kädet? Mulla. Toinen jäljus päässä! Kahdeksan, 500, päivä, no mitä sinulle? Minun pitäisi tuo pupi aikaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Sä oot kyllä yksi kyrvän syylä. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? Haista paska. Siellä kyllä voit hakkeen muualta. No niin, tattista tämänkertaisesta. Vitun dorka. Vitun mulkku.